Moikka! Viikko sitten, viime viikonloppuna siis, kun tein videon noista sytytystulppien vaihdosta ja mun piti ottaa vähän käyttökokemusta tästä viikon verran, että miten noi kylmät aamut ja kylmäkäynnistykset siis menee, että onko siinä jotain eroa. Ja tosiaan se homma kaatui aika lailla siihen ekaa päivää. Ja Inka lähti siellä töihin ja siellä rupesi sitten moottorin vikavalo syttymään tai vilkkumaan siellä tilanteen mukaan. Ja sitten oli semmoista nykimistä ja sen semmoista. No, mä otin sitten itse ton auton ajoa tuossa loppuviikoksi ja kokeilin sitä. Ja tosiaan tasakaasulla oli meno ihan ok. Ja sitten kun kaasua antoi, niin se tuntui, että se rupesi käymään niin kuin kolmella pytyllä. Mä siinä alkuun koitin katella niitä sytytysjohtoja. Mä en kauheasti mitään semmoista eroavaisuutta siinä havainnut, että olisi ollut jotain vikaa niin kuin silmin nähtävissä. Mutta mä tilasin sytytysjohdot sitten ja ne ei ole vielä mulle tullut, mutta tuossa olikohan torstaina, kun mä sitten Vantaalta ajoin himaa päin, niin se koko matka rupesi olemaan semmoista, että tuntui, että se kävi koko ajan kolmella pytyllä. Ja silloin oikeasti on tosi hankala niin kuin pysyä liikkeellä, olla messissä tuolla liikenteessä, niin semmoista tuntuu aina, että tukehtuu siihen. Sitten mä katsoin tuossa pimeässä sytytysjohdot, nostin pikkuhiljaa ylös ja sitten sen ykköspytyn kohdalla, niin sitten kun nosti tarpeeksi ylös, niin näki, että se niin kuin löi sieltä piipusta sivulta ulos kipinä. Ja siitä se sitten se itse vika niin kuin johtui, eli noi pulstarisytytystulpat, niin se on ollut se sytytysteho niin voimakas, että se on sitten lyönyt siitä piipusta läpi. Ja oman auton kohdalla mä en niin kuin suosittele, eli en itse niin kuin hyviä kokemuksia saanut, että heti ekana päivänä sieltä rupesi syttyä moottorin vikavaloa ja meni tulpajohto vialliseksi. Mulla oli ajatus myös tuo Brevikseen laittaa, mutta mä en uskalla lähteä kokeilemaan siihen, että jos siellä sitten menee kans puolat vialliseksi, niin ei hyvä. Mutta en tiedä, voit totta kai kertoa sun omia kokemuksia, onko sulla ollut hyviä kokemuksia ja miten sulla pelannut, onko tullut mitään vastaavaa ongelmaa, mutta mun tän Kian kohdalla kävi nyt näin ja mä laitoin nyt vanhat tulpat sinne takas ja nyt mä otan vaan uusia sytytysjohtoja. Ja mä väliaikaisesti korjasin sen siis sillä, että mä vedin sähköteipillä siitä piipun ympäriltä, niin se ei pääse lyömään sieltä kipinää ulos. Ja nyt se toimii siis ihan moitteettomasti, että siitä se vika on siis johtunut. Ja mä ite meen vanhoilla ja laitetaan sinne etanolisekaan sitten sitä vähän bensaa, jos siltä tuntuu, että se on eka käynnistys, saattaa, tuossa oli pakkasaamu -3, niin ei ekalla ei käynnistynyt, tokalla käynnistyy ja sitten samaan rataan, mutta se kuuluu tähän ja se on ihan normaalia, että se etanolilla käynnissä pysyvyys ei ole niin hyvä kylmäkäynnistyksellä, mutta se ei menoa millään tavalla haitannut, ei ole jähtänyt kertaakaan niin tiellä ja näin. Mutta joo, se siitä aiheesta. E30-parissa mulla on tekeminen jatkunut, on video tulossa siitä. Mä koitan pitää semmoista tasasta tahtia, koittaa saada niin sitä mukaan sitä video ulos, mitä mä auton kanssa puuhailen, että ne ei jää sitten sinne niin sanotusti roikkumaan ja unohdu sitten niistä laittaa mitään. Et tulee sitä tahtia, kun tulee tätä videoa. Ja seuraavassa videossa otetaan toi vararengaskotelo sieltä irti ja sitten mä rupesin käymään vähän noita paikkoja läpi, että missä on ruostetta ja näin, mutta se aika lohduton näky oli kyllä, että mitä alkuun on kattonut, että olisi ollut ihan muutamassa kohtaa, mutta tuossa kun pikkuhiljaa rupeaa tutkia ja lyömään läpi, niin kyllä sieltä näitä reikiä aika paljon löytyy ja niitä farkkuu noita korjauspaloja oikein tunnu löytyvän, niin pitää rupea pellistä vetää ja sen semmoista, mutta ei lannistuta, vaan koittaa tässä päivä päivältä aina kun on aikaa, niin tehdä ja saada samaa tahtia sitten videoita ulos ja sen semmoista. Ja Breviksen kanssa pitäisi kans rupea puuhaamaan, eli mun pitäisi tehdä sinne sen vararengas
sinne pyöräkoteloon taso, mihin tulee sitten akku kiinni ja sitten saisi sieltä sitä verhoilua paikalleen. Että nythän siellä on se akku kontissa, mutta se ei ole mitenkään sitä telinettä ei ole tehty sinne ja kiinnitystä sinne. Että se pitäisi tehdä tässä kanssa jossain vaiheessa ja tosiaan sen parissa kanssa talvella sitten muutoksia ja joo. Mutta mennään tässä eteenpäin ja duunataan näitä kaikkea samaan aikaan, niin ihmetellään sitten lisää. Ja tällä kertaa tämmöiset kuulumiset ja vähän kokemuksia tästä, että miten tämä viikko menikään. Mutta ei tullut sitä, mitä mä olisin halunnut saada esille näistä tulpista. Mutta aina ei mene kaikki putkea. Välillä käy näinkin ja näillä mentävä, niin nähdään taas ensi videossa. Se on tällä kertaa moro.